kyllä niin nice shotti, että Ja oli kyllä 2 yhdellä iskulla, se on hyvä. Vaan siinä tuuria vaan, mutta... Olkoon. Näytti Looked good. Throwing a flashbang! I'm throwing a flashbang! Okei, 2. I'm throwing a grenade! Grenade out! Grenade! Ventti jäi. Pommi ei oo mukaan. Flashbang! But who was the kill? Missä vika? Veellä. On peelu. Älkää! Jaa. Joo. Otti avikaa. Oltiin siinä.